Se on moro. Kangaskapina kauppias täällä taas koittaa teille pikkasen kaupitella jotain. Mä ajattelin, että jos mä pikkasen näytän vilautan näitä Vilhelmiina Saarimaan suunnittelemia kirpeitä, mitkä on tällaisia vähän niinku karkkiaiheisia kaksikuosia, tai siis kaksi väriä tästä jäljellä. Enää nämä on ne loput. Nämä on ihan tää on kas luomutrikoolle painettu, tosi hyvälaatuinen kangas. Ja näitä kun mulla on nämä rullaloput, niin nämä on kas ihan ulos kantohintaan myynnissä tällä hetkellä, että mun mielestä tosi nätti. Voi olla, että tulee vähän mieleen se, kun nuorimmaisella oli tästä tehtynä sellainen mekko, mitä käytti pitkän aikaa, niin tulee hyvät hauskat muistot siitä aina mieleen, mutta ne on nyt tosiaan viimeiset metrit myynnissä sikahalvalla.